Hyvää päivää, Murusini. Nyt täällä on lenkillä pitkä saakka. Täällä on joka päivä nyt vähän tallustelemassa ja tälleen. Ihan mukavaa. On lenkillä hikivallu ihan niin kuin kuvasta näkyy. Kohta suikkulenkin jälkeen ja jotain sitten tekemään. Ai saatana. Paskat kengät jalassa, niin eikä pii jalka pohkii. Ihan vituusti mä lenkkeilin. Vähän tuulee. Mutta ei sille voi mitään. Hieno ilma olla ulkona ja tälleen. Mutta minäpä tahotan kaikille oikein mukavaa sunnuntaita. Ajattelin kuvata, että ollaan lenkillä taas. Mutta palataan vitutti jälkeen. Moikka!